Oikein hyvää perjantai-päivää kaikki. Mites teillä menee? Tässä Miika, PS4 Soro 95. Nyt vähän kertaillaan tätä Keski-Euroopan mäkiviikkoa. No, Oberstdorfissa oli vähän huonot kelit, mutta ei sen mitään haitannut ees, oli siellä aika mukavat hyppykelit muuten, mutta Karmisissakin oli kyllä aika ihanat hyppykelit, et sielläkin hypättiin, mutta sitten Innsbruckissa ei hypätty sitä kisaa, koska siellä tuuli niin kovasti. Ja sitten se peruttu kisa siirrettiin eilispäivälle, että oli. Tai siis keskiviikolle, anteeksi. Semmosia kuulumisia tällä hetkellä. Ja tänään on välipäivä ja huomenna sitten hypätään maailmankapin kilpailut Bischofshofenissa ja sit vielä sunnuntainakin samassa paikassa joukkueen mäki, että vähän vaihtelua tähän talvikauteen, mikä nyt on tässä menossa, niin tulee sit niitä olympianäyttöjä sitten kaikilta urheilijoita, että varmaan näkee sitten, että ketkä valitaan mihinkin joukkueeseen ja kuka lähtee ja vähän miettivät, että ketä valitaan sinne ja näin, niin sinne Pekingin maisemiin, että siellä sitten näkee siellä sitten. Että tässä oli tämänkertainen video. Ei muuta kuin rauhallista ja hyvää päivän jatkoa ja ei muuta kuin hyvää alkavaa viikonloppua kaikille ja toivottavasti tulee olemaan hyvät ulkoilukelit, että voitte sitten käydä ulkonakin ihan vapaasti, että tekee kaikille varmasti hyvää. Mut palataan myöhemmin taas asiaan, jos jotain uutisia jukureista tulee. Mutta siihen asti, moi moi!